No niin. Nää on taas näitä sarjaa, mitä en ole koskaan pelannut tuota, niin. Tää on tämmönen kuin Mario's Early Years Fun with Letters. Näköjään 94 olisiko ollut julkaistu ja. No, katsottas. Let's go to Alphabet World. A. A. Apple. B. B. Bowser. Tämmönen lasten peli. Crazy Cat. D. D. Dancing. Let's go to Vowel World. You found alligator that starts with A, A, A. Alligator. Just semmonen opetuspeli sitten. Starts with A, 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 apple. Joo, no voihan se ajan näinkin kuluttaa sitten. You chose anteater that starts with A, tulipa opeteltu aakkosia sitten. A, A, anteater. Jaa, peli. Let's go to Last Letter World. Tää ei oo ehkä mun ikäluokalle enää tota ne. You found cat that ends with P. Ai jaa, se pitää loppua P. Jaa, jotain Lego-palikoita taas tänä tätä. You found map that ends with P. Joo. Ja teihin loppuvat sitten. You chose hat that ends with T. Aha. Joo. Jos mä vaikka osaisin tätä pelata. Mites nyt täs? If you. En kehtaa sanoa mitä tulee mieleen. Joo. Jaha, nyt. Tuleepa testattua tämäkin. Let's go to Sentence World. Luigi on missä? Luigi is in the mud. Joo. Onkohan tämä paras Mario-peli ikinä? You chose pig. The pig is wet. Joo. Hoho. Tää on varmaan perheen pienemmille tuota suunnattu. Let's go to Sound World.
Tuoko nukkuis? Show me the picture that starts with the sound G. Tää. Show me the picture that starts with the sound G. Yeah. You found Iggy Iggy that starts with I. Yeah. Iggy Iggy, show me the picture that starts with the sound. Joo, en näytä. Let's go to first letter world. Käyty enää läpi. You found a pig that starts with P. P. Pig. Oh, olisikohan tullut. You chose pot that starts with P. P. Niin, oi jo hiljaa. Ei jaksa enempää. No niin, sitten on näin näin. Ai ja tässä saa sitten valittua, millä pelaa niinkö. Let's go to alphabet world. A. A. Apple. B. B. Joo. No siinähän se tuli käytyä läpi. Se peli. Olihan se ihan kiva pelata tätäkin.